Heipä hei, videon katselija. Mulle kävi tänään vähän hassusti. Kävin pyörällä kaupassa. Siis tällä mun lähes uudella pyörällä. Mutta tosiaan, sillä kävi nyt sit näin. Näinhän sille sitten kävi. Eli siinä on sit tuo takavaihteen vaihtaja ja se lähti yksinkertaisesti irti. Tää on vääntynyt täältä näin, kunhan tämä nyt tarkentaisi. Mutta se on aivan vääntynyt täällä tuo pelti. Niin kuin näkyy. Tämä on sit, mä en tiedä, tää nousi tässä ilmeisesti ylös, vai kuuluuko sen näin päin olla. Mä en tiedä näistä mitään, sekin on tässä kivaa, että mulla ei ole minkäänlaista käsitystä siitä, että missä nyt mennään, niin näiden korjausten suhteen, Okei, mä sain ystävältä linkin, että tämmönen suunnilleen tämänkaltainen takavaihteisto maksaa alle 20 €, niin se ei ilmeisesti ole näin taloudellisesti hirveä paukku, mutta kun mä en sitä osaa asentaa, niin se on nyt sitten se ongelma. Mulla ei ole koskaan ikinä ollut tarvetta tai kiinnostusta näihin pyöriin, niin on sitten tällainen perustieto jäänyt hankkimatta. Mutta tämmöistä voi joskus tosiaan sattua. Tää oli aika jännä, kun tää tapahtui. Mä ajoin ihan normaalisti. Mä tykkään yleensä ajaa kuudennella vaihteella, eli isoimmalla takavaihteella, ja mä vaihdan edestä sitten niitä vaihteita. Mutta tää vaan poksahti 1-2. Ja mä olin vielä suojatiellä ja auto oli tulossa sieltä tien puolelta. Siinä oli aikamoista. Siinä piti äkkiä pompahtaa pyörän päältä ja kantaa sitten tämä määrän päähän. Mutta oli siinä aikamoinen. Se on vielä semmoinen pimeä risteys, että siinä ei ole hirveämmin valoa. Niin säikähdin sitä oikein kunnolla, että näkeeköhän tuo auto. Onneksi siinä oli stop-merkki, että se ilmeisesti hiljensi jo senkin takia. Mutta aikamoinen tapahtuma kuitenkin. Näin voi joskus tosiaan käydä. Ja kissa kevennys sieltä. Näin. Nessukka. Joo. Se on aina, kun mä rupean pölöttää, varsinkin täällä olohuoneen puolella, mihin mä nyt kannoin tämän, niin kissa rupeaa metelöimään. Sitten ihmettelee, mitä hemmettiä toi ukko pölöttelee yksinään tossa. Mutta joo, semmonen. Tämmönen pyörä. Tuohon mä saan sitten kameran kiinni, kun haluan ja näin pois päin. Mutta joo, joskus näin tosiaan voi käydä. Sattuuhan sitä paremmissakin piireissä. Täältä. Tää.